niin, huomenta taas. 3. päivä Saksassa. Tultiin tänne EK 7/10 Steinun Weinille katsoa tällaista haastavan olosta serpenttiinimutkaa. Paikkahan on haastava sen takia, koska siinä ei ole muista erikoiskokeen tiukoista mutkista poiketen minkäännäköistä risteysmerkkiä. Ehkä siinä joku saattaa nuotin aikana laskea tonne pitkäksi, mutta ei aiheuta toimenpiteitä kilpailun aikana. Mikko ei näe.